Moikka moi. Lunta hiljaa leijaille. Täällä ollaan poikien kanssa niin sanotusti ruoan äärellä. Tuossa on ruokintahäkkiä ja siinä on rehua. Ja sitten näillä on tapana aina silloin tällä myöskin pötkähtää nukkumaan tuohon. Tai märehtimään ja huilaamaan tuohon paalihäkin ympäristöön, kun sitä aina jonkun verran tuota rehua varisee väistämättä, niin sitten tulee ikään niin kuin semmoinen luonteva peti niille. Ja tosiaan heillä tuolla olisi jatkuvasti olkipatjat käytössä, sisätiloihinkin pääsis. Mutta minkäs minä sille mahdan, jos ne ei halua sinne mennä nyt. Keli on suhteellisen kuiva kuitenkin ja täällä on ruokaa ja täällä on mukava pötkötellä ja niin edespäin. Meillä kävi tuossa viikko sitten yllätysvieraita jokinotkossa. Tai vieras. Pistäytyi nimittäin valvontaeläinlääkäri vierailulla ja oli tullut eläinsuojelu ilmoitus meidän eläimistä ja joku valistunut ohikulkija oli ilmoittanut eläinlääkärille, että siellä on eläimet ulkona eikä niillä ole sään suojaa. Mä sanoin heti, että ei pidä paikkaansa. Meillä on kaikilla eläimillä aina tarpeen vaatiessa säänsuojat. Pääsee kato alle pahnoille pötköttelemään ihan milloin haluaa. Mutta mehän käytiin sitten katsomassa ja varmistamassa, että näin on. Ja ei muuta kuin kehuja tuli hyvännäköisistä puhtaista eläimistä ja muusta. Ei ollut valittamisen sanaa eläinlääkärille. Mutta tuli pahan tarkastettua. Mä oon itse henkilökohtaisesti sitä mieltä, että se on hito hyvä homma, että valvonta pelaa. Niin sen pitää mennäkin, koska ainahan on tilanteita, jossa asiat ei oo aina ja kaikkialla kunnossa. Näin se valitettavasti menee. Ja siinä tapauksessa on hyvä, että ne tarkastetaan ja kitketään pois sellaiset tapaukset. Mutta tosiaan jäin miettimään, että tuosta kun ihmiset ohi ajelee ja katsoo, että nyt sataa esimerkiksi pikkasen lunta ja joskus sataa vettäkin ja kelit on mitä on, niin on itse asiassa jo vähän niin kuin odotellut useamman vuoden ajan, että milloinkahan tämmönen tarkastus sitten tulee. Ja nyt se tuli. Niin. Kyllähän se tavallaan kertoo sellaisesta tietynlaista vieraantuneisuudesta. Et me ollaan pikkasen liikaa totuttu siihen, että eläimet on siellä betonikarsinoissa neljän seinän sisällä. Harmitellaan, kun lehmiä ei enää näy laitumilla. Mutta sitten kun niitä näkyy, meidän tapauksessa tietysti sonneja, niin se ei aina sitten olekaan niin itsestään selvästi hyvä asia. Et ollaanko me vieraannuttu sitten sellaisesta perinteisestä hyvästä maataloudesta? En tiedä. Tai kyllä me ollaan. Ikävä kyllä. Mutta siihen on mahdollista saada muutosta. Tukekaa pieniä suoramyyntikarjatiloja. Sellaisia, jotka pitää lehmiä, muita eläimiä ulkona. Antakaa supporttia somessa. Ostakaa tuotteita. Se on tärkeintä. Someklikkauksilla ei valitettavasti
kovin moni ainakaan tässä maailmassa elä, maanviljelijä. Ja osoittakaa tukea sillä lailla. Jos on avoimia ovien päiviä, niin menkää käymään ja katsomaan, että miten ne eläimet siellä oikeasti elää. Tällaisia ajatuksia. Ei muuta kuin hyvää tätä päivää ja parempaa huomista. Moi moi!